Tiedätkö sen tunteen, kun sulla ei ole juoksulle mitään isoja oletuksia eikä tavoitteita, ja silti se kisa ei mene niiden mukaisesti. Mulle Nuts karhunkierros 55 kilsa kisa oli sellainen. Kuvaamista tuli tehtyä todella vähän koko 10 tunnin aikana. Oliko se sitten syynä se, että lähti hämärässä illassa, kun satoi, niin kohti vielä pimeämpää yötä, niin siinä sitten ikään kuin keskitty vaan siihen, että nyt meet eteenpäin. Ja sitten ajata jokin vähän hämärty siinä samalla, että ei oikein enää tiennyt, että montako matkaa oli mennyt ja koska oli viimeksi mitäkin kuvaillut. Mutta tämä video toimikoot meikäläisen kisaraporttina kyseisestä kisasta. Kaikki, jotka ovat valmiita, pyydän siirtymään tänne kohti mustaa buff-kaarta. Rohkeasti vaan Nallen kyltin suuntaan, sinne vaan ryhmittymään. Pyritään lähettämään teidät matkaan ihan parin 3 minuutin sisällä. Ja lähtölaskennan teen teille nyt. 5, 4, 3, 2, 1 ja matkaan! Matka alkoi helpossa maastossa, joka aurinkoisella säällä olisi vielä ollut varmasti tosi kaunis, mutta nyt ikään kuin noin pilvet ja sateet ja sumu söi siitä vähän sitä fiilistä pois. Ei oikein inspiroinut juosta. Ensimmäiset 20 kilsaa meni semmoisella helpolla kivituhkabaanalla tai teknisellä polulla, jota ei helppo mennä, kun on reenannut. Täällä meidän Porin Ruosniemessä, niin se oli helppo saada jalkaa sinne paikoihin ja pitää ikään kuin se juoksutahti yllä. Pohkeissa alkoi oikeastaan heti startista tuntumaan kramppioireita silloin, kun ne oli ääriasennoissa, eli jos venytit, kun loikkasit jonkun yli, niin silloin vähän kirpasi ja otti sellaisen, että nyt mennään, mutta se ei onneksi muodostunut ongelmaksi missään kohdassa, ja sitten suolalla sain sitä tilannetta korjattua. Tää on aika nättiä. Voiko se vähän varmaan kiri? Vähän vajaa 6 kilsaa tultu. On tää kiva. Vähän aika lujaa mennään, vaikka kyllä tästä tasaantuu. Liikaa vaatetta pistin päälle. Piti jo huivi ottaa kaulasta pois, mutta toivotaan, että viileänä ilma. Tää alkaa olla vähän kuuma muuta. Ensimmäinen 10 kilsaa takana. Tai nyt jo 11. Vähän liian lujaa. Siihen nähdä, mitä piti. Jos ajattelin 1,5 tuntia, niin meni 1 tunti 20 minuuttia. On täällä kivaa. On kiva tää uusi lippis. Istoista kilsaa tsempaloitu. Aikalain siistiä. Vieläkin. Lajinomaisesti onneksi ylämäet kävellään. Ja alamäessä pääsikin sitten menemään osassa todella lujaa. Ja se oli tosi siistiä päästä rallattelemaan asian menemään. Se oli oikein hauskaa. Ihan mielettömän siistiä alamäkeä saanut olleeksi kuilujaa. Onpas kiva. Melkein kilometrin 20. Nesteet alkoi loppumaan jossain kohdassa, kun huoltoon oli vielä muutamia kilometrejä matkaa. Ja se vähän siinä huolestuttikin jopa, kun oli kova jano, tosi kova jano. Ja ärsyttävää oli se, kun kuulit siellä kaikki kosket siellä sivussa. Että tuolla sitä vettä olisi paljon, mutta se nyt ei ole tässä mulla läsnä juuri. Tuli vastaan onneksi tommonen joki, purokoski juttu, missä vesivirtaisi tosi vuolaana, niin uskaus ottaa siitä vettä. Se ei pelotti enää niin paljon. Ihan just tulee 28 kilsaa täyteen. Tai 30 hoitaa.
tuon huoltoon, niin se on enää niin läpsyttelyä, vaan se on seuraavaa 17. Se ei ole enää mitään tähän verrattuna. Paitsi siinä on varmaan villeen nousu. Nousut vähän yllättiin nyt tässäkin meikäläisen. Mä niinku tiesin, että niitä on. Mutta tässä on aika mutta muutama hurja kivikkoinenkin nousu ollut. Pitää nyt vähän mennä sillä lailla varovasti. Mut sit taas toisaalta alueellamäki, missä saanut me on lujaa. Semmosta helppoa kivituhkaa vaan rallatella. Tai selkii kii, jotka sit on tasaisella mua nopeampi ottanutkin. Ekahuolto Basecampissa 32 kilsan kohdalla oli tervetullut. Kun sai nesteet täydennettyä ja muutenkin vähäksi aikaa sellainen niin kuin rehellisesti vaan pysähdyttyä. Huoltoväli olisi voinut olla snadin lyhkäsempi. Tossakin oli jo vähän operoimista, mutta sitäkin selvittiin. Huollossa oli siinä vesipisteellä ihan mielettömän avulias toimitsija vuorossa. Ja mä en voi kiittää sua tarpeeksi siitä, kuinka paljon se auttoi, kun sä tsemppasit ja autoit täyttää niin mun 4 lötköäni siinä. Oli kiva jutella myös välissä. Tosi iso kiitos sulle. Mä en huomannut kysyä nimeä, mutta jos tunnistat itsesi, niin kiitos sulle. Mutta myös sanottava, että harvoin on sipsit maistunut niin hyviltä kuin tuossa kohdassa, kun olet vetänyt sen 4-5 tuntia, jotakin tuntia, ja juonut vaan makeeta tailwindia, niin sait vähän suolaa ja sipsejä, niin se oli lahja. Ensimmäinen huolto hoidettu. Pysähdyi varmaan 3 minuuttia. Kerkäs tulla vähän vielä reisissä, tuntuu kylmä. Tai semmonen niinku jumi. Basecampista matka jatkui Konttaisen huoltoa kohdin yötä vasten. Matka oli semmonen 17 kilsaa siinä. Tällä pätkällä taisin isoimmat keskustelut kanssa matkaajien kanssa käydä ja perinteisesti en taaskaan huomannut kysyä keltään nimiä, joten jos tunnistat itsesi, että kuljet, juttelit mun kanssa, niin tiedä, että se on kovin arvostettua siinä, kun väsyttää, niin sai jutella sun kanssa. Ja millä meni? Pääsitkö maaliin ehjänä? Tuo alkaa itse asiassa aurinko nousemaan. Todennäköisesti. Ja kaunis kuunnella, kun linnut laulaskelee. Ja yksi on fiksu, kenen on lamppu. Mulla saa repus. 6 tuntia tultu. 38 kilsaa. Nähdään mitään jäljellä. Koko reissuun mahtuu pieniä tarinoita sieltä. Täältä voidaan nyt vaikka tulevissa videoissa yksittäisiä nostaa esiin, mutta eikä tässä ole mielenkiintoisin tarina oli se, että siinä oltiin jonkun verran jo juoksenneltua alamäkeä ja tasastakin ja juteltu. Mä menin siinä kärjessä ja tiesin, että mun takana tulee tyyppejä. Sitten siinä juttelulomassa kuului sieltä takaa, että joo, mä olen jo 800 aamulla lähtenyt. Paljastui, että siellä oli 100 mailin, ei kärki, mutta tokasiaa pitävä tyyppi, joka tokana tuli myös maaliin siinä. Omat kolotukset ja olot vähän unohtui ja veti semmoiseksi nöyräkset. Tyyppi oli siinä hetken matkaa juossu. Se oli kiva kokemus. Se oli sitten 100 mailin 2 juoksi. Mä pidin hänellä vauhtia. Hyvän aikaa. Konttaisen huipulla taisin vetää kameran viimeisen kerran esiin ja siinä vähän sitten kuvailin. Alkoi olla vähän väsy jo siinä kohtaa. Tällä etapilla tuli kerrytettyä aika hyvä määrä nousuja myös, mutta ei se ollut mitään verrattuna siihen, mitä oli tulossa. Koko reissun selkeästi epämiellyttävin ja jopa kamalin osuus alkoi oikeastaan heti siitä Konttaisen huollosta lähdettyä, kun aloin nousemaan mäkeä ylös. Ja sitä vaan oli, ja sitä vaan oli, ja se ei tuntunut loppuvan missään
vaiheessa. Jalat oli semmoisessa tiloissa, että niillä ei enää pystynyt kovaa kävelemään, ja sekin aiheutti erilaisia kiputiloja lihaksistossa. Valtavaaran huipulla kuvasin sitten muutaman kuvan kännykällä, ja siinä on vähän näkistä maisemaa, mutta olisi varmasti kirkkaalla kelillä ollut vielä kauniimpi. Tällä osuudella oli jo tosi liukasta, ja satoi vettä itse asiassa koko ajan oikeastaan, niin piti tosi paljon keskittyä vaan niin kuin siihen, että eten liukastu meidät eteenpäin ja ehkä kaadu taaksepäin. Koko tämä viimeinen osuus meni käytännössä aika lailla kävellen, kun en pystynyt edes alamäkiin juoksemaan. Maalisuoran hämöttäessä oli pakko pistää juoksuksi, vaikka jalkoja ei käytännössä enää ollut lainkaan. Tsemppiä Juho! Vale, vale! Puoli kuuden aikaa aamulla, 10 tuntia matkanneena, oli reissu suoritettu meikäläinen maalissa ja ihanasti Jarnon kyydillä pääsin mökkiin syömään ja lepäämään. Aikamoiseksi työmaaksi tämä sitten muodosti tämä matka ihan vaan sen takia, kun verttitreenit on jäänyt käytännössä nolliin, tosi vähässä. Eli sitä tarvii tehdä lisää. Ja tailwindin voimalla elin koko matkan oikeastaan muutaman karkin hengitin sisään ja sipsejä kourallinen huollossa. Mutta muuten mentiin tailwindillä ja se toimii aika kivasti. Ei ollut maha ongelmia, imeytyi nesteet ja sai sitä energiaa ylläpidettyä. Tällä reissulla ongelmaksi ei muodostunut kunto. Olisi ollut haluja ja fiilistä jatkaa vielä, mutta kun lihakset totesi, että nyt ei enää mennä, että nyt loppui toi eteneminen näillä jaloilla. Niin se oli ikään kuin tämän reissun akilleen kantapää. Ensi vuonna voisi lähteä 83:lle mahdollisesti, niin näkisi sen alkupätkän 30 kilsaa siitä. Niin saisi se nousu kuitenkin about samat. Eli sitä ei tulisi siinä hirveästi enempää matkalla, mitä tässä 55:llä, joka oli oikeasti 58-tyyliin. Iso kiitos kaikille juttukavereja siinä matkan aikana. Iso kiitos kaikille vapaaehtoisille huollossa ja järjestäjille. Onnittelut jokaiselle, joka lähti matkaa. Ja myöskin, että ajatteli lähtevässä matkaa, mutta et syystä tai toisesta päässyt. Ajatus jo on kova. Ihan sama, mikä se matka on. Ja todella, todella iso kiitos mun omille huoltojoukoille. Tämä matka olisi ollut ihan erilainen, jos ei olisi ollut hyvää porukkaa, kenen kanssa tehdä tätä reissua.